kykeni miesten kaksinpelin finaaliin voittamalla 8 parhaan joukossa Kiinan Maa Wengen 3-2. Välierässä hän löi niin ikään kiinalaisen Lian Honganin puhtaasti 3-0. Wang Hao taisteli aamulla täydet 5 erää Ruotsin Ulf Bengtssonin kanssa voittaen kuitenkin 3-2. Välierässä hän kohtasi maanmiehensä Yu Shentongin ja voitti ottelun 3-1, mutta monet paikalla olijat arvelivat, että Yu Shentong ei pelannut tosissaan tässä ottelussa. Yleisesti on nimittäin tiedossa, että Appelgren ei ole parhaimmillaan puolustajaa pelaajia vastaan, ja kiinalaiset halusivat näin parantaa voittomahdollisuuksia kaksin pelin finaalissa. Ja ensimmäisessä erässä tilanne 6-6, ja siinä Appelgren sai kanttipallon. Mikael syöttää 6-6. Ja erittäin kovaa alakierrettä puolustaa Wang Hao, mutta Appelgrenin yläkierre on myös kova ja alakierre puolustus menee pitkäksi. 7-6. Ja niin kuin näette, Appelgren seisoo koko ajan aivan rystynurkassaan, eli pyrkii koko ajan joka pallosta lyömään omaa kämmenlyöntiä. 7-8 Wang Hao. Pallo verkon kautta leveäksi 7-9. Ja huippupöytätenniksessä melko harvinainen syöttövirhe. Ja Appelgreniltä puhdas puti 8-10. Ja myös Wang Hao osaa hyökätä. 9-10. Verkkosyöttö. Jälleen kova ja hyvin sijoitettu kämmenlyönti Appelgrenilta Wang Haon rystypuolelle. Appelgrenin syöttäessä ensimmäisessä erässä tilanne 11-9. Wang Haon voitettua ensimmäisen erän ja johtaessa toista 13-7 tulemme jälleen mukaan miesten kaksinpeliin. Ensimmäinen erä oli vielä tasan tilanteessa tasan 18, mutta Wang Hao pystyi lähinnä oman lyöntipelinsä turvin voittamaan sen tiukasti 21-19. Toinen erä alkoi Wangin hyökätessä raivokkaasti ja tarkentaessa muutenkin myös puolustustaan, ja hän johti sitä parhaimmillaan jo 8-0. Nyt Appelgren on saanut juonesta kiinni taas jonkun verran, ja olemme tilanteessa 14-9 kiinalaisen eduksi. Appelgrenistä on sanottu, että häneltä puuttuu kova niin sanottu tappolyönti, ja sen puute on tässä ottelussa kyllä näkynyt. Pelkillä kovilla sijoitetullakin yläkierteellä ei kiinalaista voiteta. Wang Hao sen sijaan ei ole enää tyytynyt pelkkään puolustamiseen, vaan on ainakin omien syöttöjensä jälkeen pyrkinyt myös hyökkäämään aktiivisesti. Siinä loistava sijoitus Appelgreniltä. Wang Hao yritti hakea omaa kämmenlyöntien ja aavisti väärin. 11-14 Appelgren. Näin hyvän syötön päälle ensin lyönti puolustajapelaajaa vatsaan ja sen jälkeen nopea kääntö rystylle 12-14.
13-14. Erittäin kovasta alakierteestä Appelgren vain kovensi omaa kämmenlyöntiään ja tasoitti tilanteeksi 14-14. Nyt pallo osui Appelgrenin mailan reunaan ja se meni leveäksi 14-15. Syöttövirhe. Wang Hao asettuu syöttämään tilanteessa 16-14. Sitä ennen kuitenkin käynti pyyhkeellä, joka nykysääntöjen mukaan on mahdollista vain syötönvaihtojen aikana. Ja siinä Appelgren arvioi kierteen väärin 17-14. Wang Hao ei ole oikein tyytyväinen omaan lyöntipeliinsä. 17-15. Erittäin hyvin lyö Appelgren nyt normaalia selvästi kovempaa kämmenlyöntiä. 17-16. Wang Haon lyönti jälleen verkon kautta pitkäksi, tasan 17. Ja Appelgren saa loppuerään oman syöttövuoronsa. Ja hän vie myös viimeisen Wang Haon syötöistä ja johtaa näin 18-17. Erittäin hyvä reagointi Appelgreniltä, joka pystyy palauttamaan Wangin kovan kämmenlyön. Toinen erä, 18-17, Mikael Appelgren. Ja jälleen kova kämmenlyönti tuottaa tuloksen. 19-17. Appelgren sijoittaa nyt kämmenlyöntinsä suorastaan loistavasti. Välillä ohjekirjan mukaan vatsaan, välillä kämmen, välillä rystynurkkaan. Eräpallotilanteessa Appelgren kuitenkin hieman varovainen. 20-18. Verkkosyöttö. Ja näin Appelgren ratkaisee toisen erän suoraan syötöllä, voittaa sen 21-18 ja erät 1-1. Suomalaisyleisön suosikin Mikael Appelgrenin syöttäessä tilanteessa 13-14 neljännessä erässä tulemme jälleen mukaan miesten kaksinpeliin. Kolmannen erän voitti Wang Hao, joka oli häviöllä sitä jo 15-10. Loppupallot hän vei kuitenkin muutaman uskomattoman suorituksen jälkeen 11-1 ja voitti erään näin 21-16. Neljännessä erässä Appelgren on taas pelannut pirteämmin ja syöttää tilanteessa tasan 14. Nyt kuitenkin helpolta tuntuva virhe harmittaa ruotsalaista itseäänkin 14-15. Ja jälleen Appelgren lyö kämmen yläkierteensä verkon kautta pitkäksi.
kiinalainen asettuu syöttämään tilanteessa 16-14 neljännessä erässä. Ja tämän erän voittaessaan kiinalainen veisi Finlandia Openin mestaruuden. Ja aivan avonaisella mailalla lyö Appelgren, koska kierre on niin voimakas. Ja voittaa pallon hyvällä sijoituksellaan Wang Hao kämmen puolella. Appelgren joutuu todellakin tekemään töitä jokaisen pisteen eteen. 16-15. Ja nyt Appelgren mieli touhussaan niin sanotussa ballon puolustuksessa. Hän on tässä epäilemättä Euroopan ja miksei koko maailmankin paras. Appelgren päättää kuitenkin yrittää omaa ratkaisua ja hakee omaa kämmenlyöntiä, joka menee hiukan pitkäksi. 17-15. Mainio pallo. Ja nyt virhe rystypuolelta, jota ei Appelgren paljon ole joutunut käyttämään. Kiinalainen johtaa 18-15. Kolmen pisteen päässä mestaruudesta. Ja nyt enää kahden pisteen, sillä oma kämmenlyönti suoraa linjaa vasenkätisen Appelgrenin kämmenelle tuottaa pisteen. 19-15. Ja nyt kämmenlyönti poikki kentän Appelgrenin rystypuolelle. 15-20 kiinalaisella 5 ottelupalloa. Ja jo ensimmäinen tuottaa tuloksen. Kiinalainen voittaa neljännen erän 21-15 ja vie tämänvuotisen Finlandia Openin miesten kaksinpelin mestaruuden. Näissä kisoissa Kiina vei siis 7 mestaruutta 7 mahdollisesta. Neljännet Finlandia Open-kisat Helsingin urheilutalolla ovat päättyneet. Me lopettelemme täältä. Kiitos seurasta ja mukavaa sunnuntailta.